Kokkellahan tuota Ysiramman skenaaria 260 tikkaja. Onko tällä mahdollisuuksia? Papparainen baanalla tulla, niin pitää katsoa kalustokunto, minkä ottaa mukaan sitten. Ei helvetti. Kokkellaan tuolla 8.8. Tämä on palmahylsyyn tehty patteruna. Miten mikään vittu sitä tuossa äskeisessä linikana. Ei lähemmäkään mitään tietysti. Varmaan ottaa ne viagraa laittaa rekkoja. Melko uhvanen on, ei oikein näe tuota. On sinne kuitenkin paikka lapussa. Vois mitata pahoita. Mitattahan tuosta vähän vauhtilaita. Aksetta 43.3 metriä SD4 tutka pois pieltä. Pitää vähän kahtoa taululta. Mitä se näyttää paperia? Joo. Ysiramman skenaari ongelmista johtuen niin kaksi karkas. Joku häiriö sinne lataaksi tullut liian innossa nalitellut, niin kosteutta varmaan mennä. Ja sitä myötä ne latingit päin persettä. 8.8 ensimmäinen setti oli tuossa. Ja säädin pikkusen muutaman napsun alas ja napsun oikkelin. Tuossa on viien patruunan kasaan, niin tuo peukalolla peittää. Ei nyt huonovi, mutta ei tietysti mikään huippu, mutta yksi vaihtoehto myös tulee vaan koitokseen.